Eli otetaan mullekin. Tämä meni tuonne katsomaan. Ottaa kengit. Jonne pakki saa YouTubeen! En mä varasta. Mä testaan. Damn! Mä testaan sun pyörää, Jonne. Joo. Meillä on sinne. Tää menee Jonne 1 Ylis-kanavalle. Pääsenkö mä videolle? Pääset! Sä pääsit munkin videolle. En nyt. Pannapa jarru pohjaan sinne. Vittu kun se lentää selään. Tuliko paljon? Häh? Tuliko hyvin?